FIFA 18 julkaisupäivään asti mulla on käynyt FIFA 18 giveaway, mistä voit voittaa FIFA 18 peli mille tahansa konsolille. Sä voit osallistua tähän tykkäämällä videosta, kommentoimalla mihin tahansa videoa ja tilaamalla kanavaan. Mä julkaisen voittajan FIFA julkaisupäivänä sekä Twitterissä että Instagramissa. Ja PS, jos me saadaan 40K täyteen ennen kuin FIFA 18 julkaistaan, mä arvon 2 peliä. Tarkemmat tiedot, se on nyt vielä tuolta videon kuvauksesta tuolta alhaalta, ja mä muuten äänitin tän kipeänä. Moi! Ja tervetuloa uuden videoon pariin! Tänään me tehdään mun eka FIFA 18 Squad Builder, kyllä vain! Eli tämmönen FIFA 18 tämmönen niin kuin paras aloitustiimi. Ja tää ei yhä sellaiselle pelaajille, joilla on niin kuin joku tyyli 0 coinsia tai niin kuin vaikka 5 tonnia coinsia. Että on sellaiselle tehty, että niin kuin on jo vähän saanut coinsia joko pelaamalla, tekemällä SPC, treidaamalla, millä tahansa niitä onkaan saanut, mutta on kuitenkin vähän coinsia. Että tätä kuvatessa tää maksaa noin 30 tonnia Xboxilla ja mä kuvan tän EA Accessillä. Eli tässä vois vielä niin kuin pleikalla ei pysty pelaamaan FIFAa tai niin kuin ei oo tullut niin kuin julkaistusta vielä, mutta kun tää video tulee ulos, se on todennäköisesti julkaistu. Ja musta tuntuu, että se hinta on aika sama myöskin pleikalla, että nyt kun niinku Xboxilla ei ole mitään legendoita, mitään etuna, vaan niinku molemmilla on niinku ikonit ja kaikki tällaiset, niin musta tuntuu, että tänä vuonna Xbox ja pleikan hinnat on aika samanlaiset. Eli tätä kuvatessa tää maksaa noin 30 tonnia, mutta kun tää video tulos, tää voi olla vähän kalliimpi, koska silloin niinku yhä useampi on enemmän coinsia, niin jotkut on voinut nousta, joidenkin pelaa hinta on voinut nousta, mutta tuskin yli 40K maksaa. Ja se on siinä mielessä aika vähän, että jos katsotaan, että joku vaikkapa niinku, joku mitä nyt Eric Bailly tulee mieleen ekana. Mä en tiedä mikä on näistä Bailly hinta, mutta me voidaan tsiikata. Niin ihan joku perus Bailly on jo sen yli 40 tonnia. Et niinku tällä hetkellä kaikki pelaajat on aika kalliita, että niinku vähänkin paremmat, niin mä en halunnut koota mitään non-reo-tiimiä pelkästään. Mä halusin koota toimivan tiimin, ja mä en oo sitä ostanut, koska niinku näitä mä oon Xboxilla, niinku tiedät, mä pelaan pleikalla FIFAa, niinku FIFA 18, niin mulla ei oo täällä mitään coinsia tai mitään, mutta mä esittelen sen tiimin, ja varmasti myöskin kokoon se jossain vaiheessa niinku pleikalla tuun testaamista, mutta ainakaan tänään ei oo vielä gameplaytä, mutta sen tiimin lisäksi mulla on vielä 4 pakettia täällä, eli tää on tää mun Food Draft Glory-käyttäjä viime vuodelta, ja täällä on 4 All Players-päkkiä vielä avaamatta, ja mä otan ne tänään ja kootaan se tiimi. Ja tätä tiimiä mä en oo tsekannut mistään, valmiina vaan suunnitellut täysin itse, mutta varmaan moni on myöskin nähnyt, että samoja pelaajia niinku käytettävä muissa tiimeissä, esimerkiksi joku Gelson Martinski on niin käytetty pelaaja tänä vuonna varmastikin näissä aloitustiimeissä, ihan syystäkin, että siinä löytyy virtaiset skillit ja se on kohtuu, tai oikeastaan tosikin halpa sinänsä. Mutta on 3 liigan hybridi, sisältää La Ligaa, Ranskan liigaa ja Portugalin liigaa. Jos tää kuulostaa sun mielestä hyvältä, jatka ihmeessä tämän videon katsomista ja jätä tähän videon tykkäys, jos diggaat näistä squad pillereistä. Mutta nyt mennään kokoamaan tänne concept-tiiminä niinku tavallaan. Ja suosittelen kyllä testaamaan tän näköistä tiimiä, jos teitä yhtään kiinnostaa. Vaikka pientä variaatioa voi niinku heittää. Että mä tarjoan niinku vaihtoehtoisia myöskin tietyille pelipaikoille. Joillekin pelipaikoille sopii vaan just nämä pelaat, mutta sitten on niinku useampiakin vaihtoehtoja. Eli pistetään nimeksi vaikkapa paras aloitus. Ja jatkossahan mun nää squad-pirit on sellaisia, missä mä niinku oikeesti omistan ne pelaajat myöskin, mutta tää on tää mun eka tiimi. Ja kun siis en pelaa boxilla niinku ultimate-tiimi normaalisti, niin sen takia teen tän nyt tälleen. Ja formation tänne on 4-3-3, se ihan perus kolmella CM:llä varustettuna. En tiedä vielä mikä on tänä vuonna just OP-formation, musta tuntuu, että kukaan ei tiedä tarkalleen, että niin vähän pelitestiä on vasta tällä hetkellä niinku. Että niinku ihmiset ei tiedä, mikä vaikka Foot Champions tulee toimimaan, mikä on se suosituin formation. Mutta ainakin yleisesti 4-3-3 oli ihan semmonen niinku ihan ok formation. Niin mikä kaikkein paras, se ei ole hallinnut mitään pro-skeneä tai mitään tällaista, mutta ei todellakaan myöskään mikään huono. Ja lähdetään alakerrasta liikkeelle, eli ensimmäisenä meillä on täällä maalivahti. Tässä tulee paljon tutoriaaleja, kun mä en oo pelannut tällä käyttäjällä vielä yhtään. Mutta maalivahtina meillä on Diego Lopez tosissaankin, La Liga maalivahti. Tähän sopii kuka tahansa espanjalle La Liga veska, että vaihtoehtoja on ihan rajattomasti. Mutta tota noin niin, joo, eli Lopez tulee tähän. Musta oli niinku paras semmonen niinku halpa maalivahti vaihtoehto, 83 reitteet pelaaja. Tää on pitkä maalivahti, 6'5", ja statsit on myöskin aika jäsiä, jos katsotaan niinku hintaa, niin tätä kuvattaessa tää on niinku alle 1500, on mun mielestä erittäin hyvä diili. Et tota noin niin, vaikka tätä käyttäisikö heti, ostakaa tätä ihmeessä, jos tää on näin halpa vielä tätä, silloin kun tää video tulee ulos, niin ostakaa ihmeessä muutenkin, että tätä voisit käyttää tyyli johonkin SPC:hen ton ratingin takia erittäin kätevästi myöhemmin. Ja tota noin, niin sitten ensimmäinen toppari meillä on Inigo Martinez, varsinkin viime vuonna käytettiin varsin paljon. Tänä vuonna en tiedä näkeekö niin paljon käyttöä, nimittäin tää kortti on non-reo. Eihän se muuten mitään haittaa, mutta lähinnä ulkonäöllisistä seikoista se on vähän silleen niinku
vähän huonompi. Statsit on aika nice, että 82 on rating, tota noin, niin hyvä defending ja physical, medium, ja varsin hyvä pace myöskin. Tällä hintaa on sellaiset 1000 coinsia suunnilleen tätä kuvattaessa. Eli jälleen kerran varsin halpa toppari, tähänkin sopii kuka tahansa espanjalainen toppari La Ligasta, että taas kerran, jos oli jotain pikeitä tai Ramosia käyttöstä, vaan on varaa, että teillä on lainapelaajina, niin ihan vaan siitä vaan. Ja lopuksi viimeinen La Liga-pelaaja tässä tiimissä on De Marcos. Ja vielä tähänkin sama story, eli tähänkin sopii kuka tahansa espanjalainen RP La Ligasta, esim. Juanfran, Carvajal, mitä te haluatte kaikkea, mutta De Marcos on varsin halpa. Ja sillä on hyvä pace ja physical combo. Toi defending ei ole mikään älytön, mutta varmastikin menee ja hinta on noin pari tonnia, ehkä vähän reilu. Eli tässä on tää lalikasus tästä jengistä, mutta tätä voi niinku soveltaa tyylin ihan miten haluaa. Eli tähän voi laittaa vaikkapa Bundesliga, tähän saksalainen Veska, saksalainen toppari tai RP tai samaa joukkuetta, että ne linkkaa toisiinsa. Ihan miten vaan, mitä haluatteko testata. Mutta mä nyt menin kolmikolla Diego Lopez, Inigo Martins ja Javi De Marcos. Koska nämä oli varsin halpoja ja silti niin kuin kova rating ja kovat statsit kautta linjan mun mielestä. Sitten vasen toppari on sellainen kaveri kuin Le Marchand, tai miten, mä en tiedä oikein, miten ranskalaisia nimiä kuuluisi lausua. Mutta tällainen kaveri joka tapauksessa 6 rated pelaaja. Tää on tärkeä linkkeen puolesta, eikä myöskään mikään hassumpi statsien puolesta, niin kuin hyvä pace, oikein hyvä pace toppariksi. Ja ei toi defending ja physicalkaan mikään kovinkaan surkeita ainakaan. Toi rating on aika alhainen, mutta älkää antako sen hämätä liikaa. Tää on myöskin 6'1" ja medium high, että niinku hyvää settiä siinä mielessä. Ja hinta on sellaiset noin 1500 itse asiassa, että ei todellakaan paha. Ja LB:nä meillä on Patrice Evra. Kyllä, Evra on, mä etin koko ajan Michaela Pekana silleen niinku, se vaan tulee. Mut siis niin Evra, niin tota, se on, mä tykkäsin sitä ainakin viime vuonna aika paljon. En oo tänä vuonna päässyt testaamaan, se on aika hidas laitapakki, mutta kun se on toi medium high, niin se malttaa oikeesti pysyä alhaalla, mistä mä oikeesti niinku tykkään Evrassa paljon, että niinku se on alhaalla. Siihen voi luottaa, se myöskin puolustaa, ja toi kova defending statsi on myöskin tosi jees. Tässä on taas kerran vaihtoehtoja, sinne voi käyttää kuka tahansa tai mitä tahansa ranskalaista niin kuin LB:tä. Mut mun mielestä Evra oli niin kuin paras noista, että siellähän on muun muassa Kurtseva, mut Kurtsevan tänä vuonna itse asiassa Nonre. Ja muutenkin ei tää niin kuin niin paljon houkuttaa. No sit on vähän nopeampi kaveri, Roussillon, ja sit on niin kuin Baaleja. Siis mikä tahansa näistä käy. Ehkä mä käyttäisin joko tätä, tää on kaiketin vielä vähän halvempi kuin itseasiassa aika samaa hintaluokkaa kuin Evra, ehkä vähän kalliimpi. Jos haluaa pacea, käyttäkää tätä. Täällä on hyvä pace ja physical. Mutta niin kuin mä sanoin, mä tykkäsin viime vuonna myöskin Evrasta. Se on hieno mies, erittäin iloinen äijä oikeasti. Ja niin kuin hinta suhteessa ratingin on myöskään todella paljon, että alle 1500. Eli tää on itseasiassa vähän kalliimpi, mutta ihan kumpaa vaan voi käyttää. Ja Kurtseva tosissaankin, se on vieläpä niin kuin se on non-rare ja hintaa noin 1000 vähän päälle. Et niin kuin vaihtoehtoja on, ei oo silleen niin kuin mitään väliä linkkeen puolesta. Mut joo, sitten keski-CM on yksi tän tiimin avainpelaista, niin linkkeen puolesta kuin oikeesti statsienkin puolesta, elikkä Seri. Mies, joka oli kesällä siirtohuhujen kohtana, huhuttiin muun muassa Barcelonaan erittäin vahvasti. Sai aika kivan näköisen kortin FIFA 18, 82 overall, ja niinku nää statsit on myöskin aika nice. Hi-Hi on kunnon box-to-box pelaaja. Tää ei oo mikään todellakaan halpa myöskään tässä tiimissä, että maksaa reilu 5 000, että tää on just yksi niistä, mitkä tuo tähän hintaan, tai tähän tiimiin vähän hintaa, mutta niinku mä sanoin, mä en halunnut koota ihan mitään 10K, 5K, mä voisin niinku vähän paremman aloitustiimin, mutta kuitenkin niinku helposti saatavissa oleva, jos niinku vähänkin pystyy tietää mitä tehdä, ja vaikka ei tietäiskään, mä tuun tekemään myöskin treidausvinkkejä niinku aika paljon tähän FIFAn alkuun. En välttämättä mitään niinku treidaussarja tai mitään sellaista, vaan niinku näitten videoiden sisällä tulee paljon vinkkejä, että kannattaa vaan tsiikata, jos teitä yhtään kiinnostaa nämä, niin sieltä kyllä niinku voitte poimia erilaisia vinkkejä, niinku, josta jotkut varmaan on teille uusia, jotkut taas vanhoja. Totta kai riippuu paljon myöskin, että kuinka paljon olette pelannut FIFAa entuudesta, että kuinka moni asia on aiemmin tuttu. Ja tota, jatketaan Ranskan liigalla. Mä en muista tämän ajan nimeä, niin mä etin täältä hausta niinku nää oikeet niinku hakutermit vaan, elikkä näillä pitäisi löytyä, eli se oli toi Cyprien, joo kyllä, niin tää tulee tähän vasemmaksi CM:ksi. Linkkaa kivasti tähän jengiin ja tota noin niin, hyvät statsit myöskin, high medium tuppaa nousemaan vähän, nuori kaveri vielä 95 vuonna syntynyt ja siis mä tykkään, varsinkin toi niinku, no siis kaikki statsit on oikeesti niinku tosi hyviä, suhteessa tohon ratingin yllättävänkin hyvä kortti ja niinku sanoin, tosi hyvät linkit myöskin tähän jengiin, että ei myöskään ole mikään ilman, että tässäkin on hintaa sen 4K, että
Tämä keskikenttä maksaa tästä tiimistä selkeästi niin kuin eniten, mutta mun mielestä on ihan vörttiä panostaa siihen. Ja etenkin alkuaikana tämä on niin oikeasti hyvä tiimi, millä dominoi kyllä divaretta, jos vaan haluaa. Nyt kuitenkin siirrytään vielä Portugalin liigaan. Eli tässä on tämä jengi ainakin aiemmin, tämä oli kallein pelaaja, Adrien Silva, 83 Reiter keskikenttä tuolta Sportingista. Ja näitä oli aika vähän marketissa, mitä mä aiemmin tsiikan. Näitä oli, nää oli niinku 10K kaikki. Nyt on 9,5K, mutta vaan 2 marketissa. Niinku näitä aika harvinainen, mutta varmasti yleistyy tässä, kun niinku jengiä vaan enemmän paketteja. Et niinku en usko, että siinäkään mitään ongelmaa. Ja tää on pakollinen ostos tähän jengiin, jotta se on niinku linkit kuntoon. Tässä on superlinkin ton oikein laiturin kanssa, minkä te näette kohta, mikä mä mainitsinkin aiemmin tässä videossa jo. Ja siis tää tasapainottaa erittäin hyvin tätä keskikenttää. Täällä on niinku medium high. Täällä Siprinellä on high medium, tällä high, että tässä on niinku yksi box-to-box pelaaja, yksi joka on parempi ylöspäin, joka nousee, ja sitten yksi joka niinku tykkää jäädä alaspäin, että niinku erittäin solidi keskikenttä mun mielestä. Ja se näkee kyllä hinnassakin, että tää on noin 10K, ali noin 5K kipalat, noin 20K maksaa tästä keskikentästä, että niinku nää tulee alas nää hinnat reilusti myöhemmin, mutta aluksi varsinkin niin tosta laadusta pitää maksaa. Ja tällainen tää on. Ja sitten päästään tähän hyökkäykseen, mikä kruunaa tämän koko joukkueen. Eli lähdetään tästä vasemmasta laidasta liikkeelle. Tänne oli useampikin vaihto, tää on Ranskan liigaa. Mä menin sattella kaverilla kun Nonrepella, jonka nimi oli kaikit, ja olisiko ollut Koko. Mä en oo ihan täysin varma. Eli pistetään tänne Ranskan liiga, Ranska, ja lähdetään vaikka, en muista oliko LV vai LM. Tsekataan ekana noi LM:t, joo, näin, löytyykö se näillä, se on tossa jo, elikkä tää Koko. Eli täällä on 88 pace, se oli se syy, miksi menin täällä oikeestaan, plus että tää on halpa kaveri. Et shooting on vähän heikko, physical on tosi heikko, eikä riippuu mitenkään erityisen mairitteleva ole. Mut sit pari vaihtoehtoja, niin kun se on aina vaihtoehtoja myöskin eri pelipaikoille. Eli yksi on tottakai tää Saint Maximin, mut ehkä tähän mä en lähtis kuitenkaan. Paitsi täällä on paremmat skillit ja weak footti kyllä, et se on ihan kumma, niin sitä haluaisi olla mennä halvalla oikeesti. Mut sit on niinku tottakai Lemar. Lemar, jota huhuttiin kesällä myöskin jatkuvasti erilaisiin joukkueisiin. 83 reitter pelaaja, mutta tää on sitten vähän kalliimpi ostos. Ja viimeinen vaihtoehto vielä täällä on niin kun suhtkot sopivaa hintaan, niin Dimitri Payet, jolla on hyvä reittiin kyllä. Mutta sitten, että haluaako näin hidasta laituria, se on niinku ihan mielipidekysymys. Muutenhan tää on niinku laatua, niinku hyvä shooting, fysiikalla on myöskin hyvä laituriksi, ja toi dribbling ja passing on aivan loistava niinku johonkin aloitustiimiin. Et ehkä mä menisin Payetilla, mutta jos haluaa pacea, niin sit ostaa tämän plus tää halvempi myöskin. Me voidaan tsiikata nää hinnat, elikkä Lemar on tätä kuvattaessa, niinku näette, noin 8-9 tonnia, et vähän kalliimpi selkeästikin, mutta myöskin laadukas statsien puolesta. Sitten meillä on tää Koko, ja tää oli jotain tonnin luokkaa, tai tässä on vähän allekin, jos vaan niinku ostaa ton pidillä. Sitten oli tämä vielä, tää on kaikkein sama hintaluokka kuin toi Kokokin. Tai jopa ehkä parempi kuin toi Koko, et kun täällä on nää skillit ja weak footti parempia. Statsien puolesta Koko vie muuten, mutta dribbling plus 4 tuolla toisella, ja just se niinku toi skillit ja weak footti. Mut sitten toi Payet, se oli yllättävänkin halpa mun mielestä tähän reitingin suhteutettuna. Et Payethan oli vaan alle 4 tonnia. Saako melkeinpä 3 tonnilla? Siinä sen jos pidillä ostaa, niin ehkä saa jopa. Ja mun mielestä tämä Payet olisi kaikkein fiksun ostos niinku parista syystä. Ensinnäkin miinus pace, tän statsit on laatua, ja toinen syy on se, että tän rating on 84, ja 84 pelaaja niinku noin halvalla voi olla erittäin hyvä tulevaisuuden SBC:ssä myöskin. Et jos ostaa Payetin tän hinta, niin totta kai nousee vähän. Et se hinta oli laskettu niinku täällä Kokolla, että se olisi noin 30 tonnia. Mut jos pystyy investoimaan vielä muutaman tonnin lisää, niin Payet on mielestäni erittäin hyvä shoutti tähän. Mä oikeastaan pistän Payetin tähän näin, se näyttää niin paljon hienommalta, mutta siis te voitte päättää kumman te ostatte. Ja 2 vikaa pelaajaa, ehkä moni jo arvaakin kuka siellä on. Ne on molemmat Sportingin kavereita. Eli RV on tosissaankin se Gelson Martins. Tänä vuonna aivan huikea kortti siitäkin kaverista tullut, et niin kun 81 overall, 94 pace ja 5 tähden skillit. Wow, oikeesti, törkeä hyvä. Ja sitten viimissä meillä on strikeri, Norsulurannikon sankari, Seidu Dumpia, joka siirtyy nyt myöskin tonne Sportingiin. Elikkä näin ikään, niin hinnat piti sekata vielä, elikkä Martinsin hinta on, se on vaan vähän yli 2 tonnia. Että mun mielestä tavallaan jopa yllättävän halpa, niinku pace, dribbling ja skillit. Okei, ehkä tää liikkaaminen on vähän hankalempaa, sen takia toi niinku hintaa, jos tois valioliikas miettikää tätä hintaa sitten. Se olisi aivan niinku monta, varmaan 10 kertaa ainakin, ei ehkä riittäisi sekään, mutta kuitenkin niinku kalliimpi. Ja tää on tosissaan niinku tärkeä tää superlinkki, tän Adrien Silva ja ton
Martinsin kanssa ja sitten Doompia linkkaa tämän Serin kanssa kivasti ja saa full chemistry myöskin ja Doompia hinta on, se on noin paria tonnia, vähän allekin näyttäisi olevan. 91 pace ja legenda status, ei voi muuta oikein pyytää, no tupla 4 tähden myöskin on kiva kombinaatio. Eli tässä olisi mun FIFA 18 aloitustiimi, ja niin kuin sanoin aiemminkin, tai mikä kaikkein halvin aloitustiimi on, mutta ei myöskään mikä älyttömän pahahintainen. Että jos teillä on vaan pätäkkää, niin kokeilkaa ihmeessä. Mä itse varmaan myöskin tästä gameplay-videon sitten Playkan puolella myöhemmin, mutta koska se tulee, niin varmaan muutama päivän päästä sopii odottaa ehkä sellaista. Mitä te dikkasitte tästä tiimistä? Kertokaa mielipiteet, kaikki siis on full chemistry, voi vielä näyttää tässä näin. Toki osalla on 9, mutta ne saa sitten niin kuin lojaltin kautta tai niin kuin, niin lojaltin kautta managerin kautta. Mutta nyt vielä niihin 4 pakettiin tähän loppuun, mitkä mä lupasin avata teille. Mennään aika nopeasti tästä näin, otetaan alta pois. Toivotaan jotain hyvää totta kai, mutta näistä voi tulla tyyli jotain pronssia tai hopeta. Tästä ekasta tulee kultainen reöpelaaja kuitenkin. Ja tulee taulutkin. Sveitsi, okei, se on maalivahti. Se on tää Sommer, 83. No heti parempi maalivahti kuin tota noin niin... Heti parempi niin kuin, ei pelkästään veska, vaan ylipäätänsä pelaaja kuin mitä mä sain tuolla toisella käyttäjänä aloituspäkeistä. Eli ekana heti 83 reitted pelaaja. Ja noi tauluthan siis tulee, jos tulee 83 tai korkeampi reitted pelaaja. Ei huono aloitus. Ois Paulu vielä vähän parempi. Ois ollut kyllä siistiä. Joku Shakiri vaikka ois ollut kova Sveitsistä. Mut siinähän ei vissiin tauluja tuukkaan. Eikö Shakiri ole 82, vai muistanko väärin? Ja paljonko Saka oli? Sitä mä en muista myöskään. Tää tulee reöpelaajana tämmönen bronssi. Et joo, toi paketti oli aika roskaa. Sieltä tuli myöskin Kimpembe, joka oli mun FIFA 17 carrier-modessa kiukuttelija, jos ehkä jotkut muistaa, Barsa carrierissä. Täältä ei tule kultaista reipelaa, joten skipataan vaan. Eli täältä me saadaan... Okei, taas pronssinen reipelaaja. Tulee Niklas Moisander. Hei, jotain positiivista kuitenkin, että suomalaista väriä sinne klubiin. Ja viimeinen päkki tältä erää tulee tässä. Ja tässä pääpointti oli totta kai niin kuin se... Tää tiimi avasin. Ja täältä tulee myöskin kultainen reipelaaja. Tuleeko taulut? Ei tuu. Katsotaan kuka se on, Hollanti C, olisiko Wijnaldum? Ei, se on tää Klaassen. Everton siirtynyt kaveri, 82 reitted pelaaja. Onko täällä jopa jotain hintaa? En pitäisi mitenkään mahdottomana nimittäin. Tässä vaiheessa niinku tollanen kaveri. Joo, niinku näette, 5 tonnia tarjottu. Ei ollenkaan huono aloituspäkki, mä listaan ton. Ja täältäkin tulee suomalainen kaveri, tota noin Scrap. Okei, eli mä pistän tän tota noin 4 tonnia 300 startraisilla. Saanpahan tännekin käyttäjälle vähän coinsa ja ihan muuten, vaan ei sitä niinku mitään haittaakaan ole. Eli tässä oli tämmönen pieni pakettienavaus kautta aloitustiimin rakentaminen. Jos sä pidit tästä videosta, niin hittaa ihmeessä tykkäysnappia ja tilaa mun kanava tosta logosta tossa. Tässä, tässä ja tässä on taas pari muuta videoa, mitä sä voit tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä, linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se oits moro!